Kristillinen Folk Music -festivaalien puoliväli on saavutettu. Tuotantopäällikkö Pekko Hokkanen, miten viikko on mennyt? Oikein mainiosti. Kelit on suosinut ja ihmisiä on ollut paljon liikkeellä. Ja se, mistä mä oon erityisen tyytyväinen ja onnellinen, että Kaustisen tunnelma on ollut kyllä huipussa. Ihmiset on hymyileväisiä ja tuntuu, että kaikilla on hauskaa. Olen onnellinen mies. Onko arvioita, kuinka paljon festivaaleilla on ollut kävijöitä? Kyllä me ollaan aika lailla siinä, mitä me on haluttukin. Et viime vuonna meillä oli vajaa 120 000 kävijää ja nyt alkuviikko on osoittanut sen, että meillä on ihan täydet mahdollisuudet päästä tänä vuonna samaan. Viime vuoteen verrattuna on tullut jonkin verran muutoksia. Kerrotko niistä vähän? Saatiin aika paljon palautetta viime vuonna siitä, että meillä on liikaa mölyä, eli liian monta äänen toistettua lavaa. Ja mä olin kyllä itse myös sitä mieltä viime vuoden jälkeen, että oli virhearvio ottaa yksi äänen toistettu lava lisää. Ja nyt kun se on tänä vuonna pois, niin saman tien meillä on tullut huomattavasti paljon enemmän tilaa akustisille jameille ja muille musisoinneille, ja ihmiset on ollut siitä kyllä todella tyytyväisiä. Lisäksi me ollaan sitten panostettu tietenkin meidän ravintolapalveluihin, että saataisiin ihmiset myös käyttämään niitä, ja ollaan pyritty siihen, että meillä on myös asiakasystävälliset hinnat, että ei ihmiset koe sitä mitenkään niin kuin negatiivisena. Ja ollaan saatu kyllä hyvää palautetta siitä. Sitten meillä tuli lisäksi vielä sitten yksi uusi nuotiopaikka, joka on kyllä niin kuin meidän vieraiden joukossa niin saanut kyllä varauksetonta kiitosta, että on ollut hieno nähdä, että meidän nuotiopaikka on täynnä ihmisiä ja lauluraikaa. Miten paljon on ollut esiintyjä tänä vuonna? Meillä on esiintyjä 242 ryhmää. Pieni pudotus viime vuodesta, että muistaakseni viime vuonna oli 253 ryhmää, että siinä on ihan kunnioitettava määrä esiintyjä silti. Missä vaiheessa ensi vuoden suunnitelmat on? No koko ajanhan niitä niin kuin pääkopassa käy läpi ja sitten pienessä piirissä sitten mietitään myös yhdessä, mutta kyllä nyt on vielä niin kuin tärkeintä saada tämä vuosi pakettiin ja sitten vähän aikaa huilata ja elokuun puolen välin paikkeilla sitten ruveta tosissaan miettimään, että miltä se ensi vuosi näyttää.